kolmas ja viimeinen päivä on nyt käynnistämässä. Ja nyt me mennään kattoo Oonan fitneksen finaalia, Kille Kujalan, Antti Halmon ja Mikko Ovaskaisen kehonrakennuskisaa. Eli iso päivä tiedossa, mennään kattoo miten käy. Me ollaan nyt backstagella ja Ovaskainen, Antti ja Kille menee kohta lavalle. Jos nyt on hyvässä kunnossa, se johtuu siitä, kun hikoilleen tämä neste ulos tukan kautta. Sulla on täällä, kato, omaa toi, mikä tää on, Tuulemi. Jep, on tää kuumissa jo vaan. Onko kaikki mennyt hyvin? On tosi hyvin, ei vittu. Kaikkein rennoin kisareissun ikinä, mitä on, se on yksi tärkeimpiä juttuja. Ei stressaile, kun näitä on nyt useamman jo tehnyt, ei stressaa niin paljon, ihan tyhjiä. Ihan sama. Jos sä oot kunnossa, niin sä oot kunnossa. Antti kertoi yhden esimerkin viime vuonna, niin 3 minuuttia ennen lavalle nousu tuli venäläinen Jonno, vetivät värit päälle ja lavalla ja finaalia monesti tuli ollut. Eli ei sillä ole mitään merkitystä niille turhilla hössytyksillä, kunhan niin jos vaan se kunto on. Että se vielä villaa sen kunto sillä. Niin sillä ressaamisella. Me kuulemme, että on tuonne etupuolelle, että päästään kukaan tähän kisaan. Tsemppiä tosi paljon. Kiitos. Enää en ota väriä, niin tsemppiä. Mennään tuonne lavan eteen kuvaamaan. Tsemppiä! Äkkiä jututetaan vielä Killeen tässä. Joo. Sä oot ready? Joo, varmaan. Kaikki hyvin. Tää nukaa aika vaan sä kanssa. Joo. Nyt hirveä tsemppi päälle. Miten on kaikki mennyt hyvin? Ilmeisesti kun on niin rentoa, että nukuttaa. Täällä on koko Suomen porukka tosi rentona. Tsemppiä tosi kiitos, paljon. Kiitos. Finaaliin. Nyt me mennään sinne eteen. Up to 100 kilograms, the heavyweight category with 16 athletes on stage now trying to find a place into the final. Side chest.
Go to the back, back double bicep. Okay, gentlemen, going to the front, abdominals and thighs. Relax. Front double bicep. Relax, side chest. Turn to the back, back double bicep. Go to the front, abdominals and thighs. Relax, thank you. For first column, 1-7. 1-9. Finland, Hungary. 1-3-2. Cyprus. 1-3-3. Iran. 1-3-9. And Finland. Come on, Finland, Hungary, Cyprus, Iran, and Finland as well. Front double bicep. Front last breath. Side chest. Turn to the back. Back double bicep. Relax. Back last breath. Side tricep. Relax. Turn to the front. Abdominals and thighs. Relax. Thank you. Siellä. Eka vertailu. Äiti, mulla ei ole rahaa vielä. Joo. Miltä tuntui päästä ekaan? Hyvältä. Päätä hyvältä. Miltä tuntui olla lavalla muuten? Sika hyvä. Koko päivä on ollut tosi hyvä fiilis. Älyttömän hyvä fiilis. Jos tästä finaaliin mennään, niin on helvetin hieno homma ja mä olen tyytyväinen ylipäätänsä tähän muodonmuutokseen. Se on niin kuin se, mikä tyydyttää eniten tällä hetkellä. Se kantaa minne kantaa. Se nähdään. Kohta se nähdään. Niin. Uskallatko sä tulla karsina sisään?
Finland, Hungary, Spain, Cyprus, Iran, and Finland as well. Ladies and gentlemen, front double bicep. Front last breath. Side chest. Turn to the back, back double bicep. Relax, back batsman. Relax, side tricep. Relax. Turn to the front, abdominals and thighs. Relax, Emma. Relax, front last breath. Side chest. Go to the back, back double bicep. Head up, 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 head up
Mike Tyson. Dominoes and dice. Glad gentlemen. Your energy for the individual poses. We have seen the pose now and now immediately athlete for the next final, heavyweight competitors under 100 kilograms. And I would like to invite Mr. Panikos Arkontidis to join us on stage. Mr. Arkontidis representing Cyprus Bodybuilding and Fitness Federation. Well, we have the athletes and they result 6th place award. Finland, Antti Halmo. The first of the two Finnish competitors in this final. Antti Halmo took the 6th place award presented by Mr. Sean O'Reilly. Fifth place award. Iran, Morteja Oasi. The Iranian athlete Morteja Oveisi took the 5th place award. The trophy is being presented by Dr. Francisco Abril. 4th place award. Spain, Martí Pozzi. Mr. Ivano Bianchi presents the 4th place award to the Spanish athlete Martí Pozzi Tena. Now the top three athletes and medalists. Third place, the bronze medals goes to Finland, Kille Kuhala. Mr. Mohamed Skanani is bringing the bronze medal to the second Finnish athlete qualifier for the final. This is the final division, ladies and gentlemen. In numerical order between Hungary and Cyprus. Second place, the silver medals goes to Cyprus, Abraham Kiakou. Mr. Panikos Arkontidis, the president of the federation in Cyprus, bringing the silver medal and the award to his athlete, Abraham Kiakou. So, ladies and gentlemen, let me announce the name of the winner representing Hungary, Béla Kokeri. The winner of the heavyweight category, Béla Kokeri, the Hungarian athlete, is the champion and also he will be qualified for the overall. Mr. Sean O'Reilly is bringing the gold medal. Hungarian champion greeting all the athletes. And the medal presented by Mr. Sean O'Reilly. This is the picture for the media with the top 6 competitor in this category. Antti Halmo from Finland, 6th place award. Morteja Oveisi from Iran, 5th place award. Martí Pozzi from Spain, 4th place award. Ille Kujala from Finland with the bronze medal. Abraham Kiriakou from Cyprus with the silver medal. And the winner in the center qualifier for the overall with the gold medal, Béla Kokeri. A punto de conseguir medalla nuestro representante Martí Pozzi en esta final que se ha llevado a la 4ª posición. Junto a los dos finlandeses, Antti Halmo, 6ª posición y Kille Kuhala, bronce. El iraní Morteja Oveisi, que ha sido 5º clasificado. Y ahí tienen el centro al campeón al húngaro Béla Kokeri junto al chipriota Abraham Kiriakou con la medalla de plata. No.
Hyvä, ei. Fiiliksiä. Fiilikset on ihan hyvät. Mä oon tullut tyytyväinen kondikseen ja suurimpia tosiaan poseerauksista. Pari posea pitää vähän korjailla SM:iin. Mikä siinä... esim? Mitä? Mikä pose? Ojentaja täytyy vähän fiksailla. Ja ehkä vähän tuli edes. Katsotaan. Mut ne on nyt pieni juttu. Nyt toi kunto oli kohdillaan ja se vaan parani koko aikaa. Sijoituksena en ole todellakaan tyytyväinen. Niin kuin varmaan kilpaurheilus pitääkin olla. Niin. Hyvä juttu, että oltiin finaalissa. Paska juttu, että kuulis. Ja onnittelut Killelle. Ja Mikolle. Koko käden täydellä tsemppi. No problem, ei oo hätää. Faneille terveisiä. Totta kai, jos mun simmosi on, niin... On. Heija, in order of appearance, Portugal, Latvia, Russia, Finland, Russia and Russia 12. This is the top 6 already in women's in the sport. 790, Oona, Ili Tolonen, Finland. 792, Svetlana, Sesterikova, Russia. And 794, Tatiana Demortsova, Russia. Order turn to the right. Order turn to the back. Order turn to the right. Look ahead. Look ahead. From the front. Let's start. Sixth place award. Portugal, Ximene Barbosa. Cristina Abramova presents the sixth place award to the Portuguese athlete Ximene Barbosa. Fifth place award. Finland, Oona Ili Tolonen. It's Lisa Tierney presenting the fifth place award to the Finnish competitor Oona Ili Tolonen. Fourth place award. Karina Permiakova, Russia. The first of the three Russian athletes in this final, Karina Permiakova, took the fourth place award. Mr. Elon Hoover is presenting the trophy. Now in the medals, two athletes from Russia and one athlete from Latvia. Third place, the bronze medals goes to Latvia, Vanessa Bielova. Latvian athlete Vanessa Bielova took the bronze medal presented by Miss Nina Abramova. So ladies and gentlemen, the title will go to Russia. Two Russian athletes awarded for the final decision. Second place, silver medals goes to Tatiana Demortsova. Tatiana Demortsova, former world champion, is today the first runner-up, receiving the bronze medal from the hands of Miss Lisa Tierney. So the victory, the gold medals goes to Russia with Svetlana Sesterikova. The winner of the tall class with 163 centimeters. Tiedän, että tosta oli niinku oikeastaan ihan niinku kärkiporukka nyt
noilla paremmin siellä, että mä en todellakaan kellekään huonolle. Et siinä oli niin maailmanmestarit ja viime vuoden voittaja ja kakkonen ja kolmonen. Ne on kyllä aika sitä kärkeä. Pystyy arvostamaan jokaista, kuka siinä oli, mutta silti vähän tai paljon. Niin kuin mä sanoin, että se on, ei urheilijan pidäkään olla tyytyväinen siihen, että jos et sä voittaa, että sitä lähdetään ja sitä tavoittelemaan. Niin, siis, ja mä oon tyytyväinen muomaan suoritukseen, että ne meni niin kuin hyvin. En mä ois voinut paremmin kuntoon tyytyväinen, vaan paremmin meni niin kuin hyvin, että ei siinä mitään, että ne on vaan... Ne oli nyt vaan vielä parempia. Mitäs nyt tulevaisuudessa? No nyt Expoon sitten ja sitten MM-kisoihin. Okay. On niinku seuraavat. Sinne sitten. Mutta hieno suoritus. Kiitos. Me jatketaan. No niin, nyt on viimeinen päivä kuukassa. Kisat on ohi. Poikien kisassa kävi niin, että Halmo oli kuudes, Kille oli kolmas ja Mikko Ovaskainen ei valitettavasti päässyt finaaliin. Mut kovatasainen kisa kyllä oli. Kiitos teille kaikille seurasta, oli oikein mukavaa, että olette jaksaneet katsoa. Ja muistakaa tykätä ja jakakaa videoita, jos niistä tykkäsitte. Moi moi!